nyt me tykätään Kanye Westista. Niin. Myös semmoinen epic handshake meneillään, että se tulee niin kuin valkonationalistin käsiin ja sitten tulee mustan sorretun hauraan vähemmistön käsiin ja ne paiskaa yhteen ja sanoo, että one struggle. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen keissi. Suomessakin on tehty muutamia artikkeleita tähän liittyen, paitsi että Suomessa ei ole nostettu vielä esiin sitä, että mikä mahtaa olla sen Kanyen kimppuun käyneen porukan etninen alkuperä. Suomessa pääosin vaan mainitaan eri järjestöjä, jotka ovat lähteneet Kanyen perään, mutta ei juurikaan, että ketkä ovat niiden järjestöjen takana. On siis tapahtunut majesteettirikos. Kanye olisi pitänyt olla niin kuin hyvä musta. Hän olisi pitänyt vaan sanoa, että tappakaa kaikki valkoiset, raiskakkaa valkoiset naiset. Se olisi ollut ihan ok. Se olisi ollut Moshe Goldberg, joka olisi antanut hyviä sponsorisopimuksia. Se olisi voinut olla Adidasin maskottina. Se olisi voinut olla tulevassa Netflix-sarjassa, ties minkälaisessa roolissa. Se olisi ollut hyvä. Mutta sitten kun sä teet sen virheen, että sä niin kuin otat sen fight the power, tiedätkö, taistelee vähän niin kuin sitä vastaan, joka orjuuttaa sua ja jolla vallan kahvat kourissaan, niin sitten kun sä teetkin sen johtopäätöksen, että hei, sun tuo porukka, joka on hirveän vaikutusvaltainen, jolla on tosi paljon rahaa ja sillä on iso nenä, niin sit sä teet virheen. Silloin tää niinku, miljardööri pukuporukka ärähtää ensimmäisenä, oi vii, me ollaan jääty kiinni. Ja ne haluaa osoittaa, että tämmönen mukamas katujen kasvatti gangsteräppäri, niin sä voit olla tasan niin kauan gangsta, kun se hyödyttää heitä. Ja siinä vaiheessa, kun sä rupeat nekru vittuilemaan, niin sulta lähtee pankkitili alta, sulta lähtee Instagram-tili alta, sulta lähtee kaikki tilit alta, ja sulla on valtava joukko erinäköisiä Moshe Schekelbergkejä, jotka käy vuorotellen kertomassa suurimmissa televisiolähetyksissä, että miten Kanye hyökkää haurasta ja pientä vähemmistöä vastaan ja levittää tämmöisiä salaliittoteorioita, jotka millä tavalla pidä paikkaansa.